Morjesta, morjesta. Täällä on kaunis päivä alkamassa Vaalassa ja Aapo on juuri kiertämässä rataa, niin lähdetään sen kunniaksi kyselemään sitten varikolta ihmisillä vähän fiiliksiä tästä päivästä. Tulkaa mukaan. No niin, ensimmäisenä meillä on täällä Väänäsen Hannu haastattelussa. Milläs fiiliksillä olet, Hannu, lähdössä tähän päivään? Ei, hyvillä fiiliksillä, että tänään pitää mennä täyttä. Tiukka kisa edessä ja mestaruudesta ajettu. Joo, minä kattelinkin, että teillä oli Muilu Jarin kanssa tasapisteet tällä hetkellä Kokkolassa tasotit, niin onko ollut semmoisia jännityksen fiiliksiä ilmassa? No on kieltämättä ollut. Kyllä tähän on valmistauduttu nyt ihan aika pohjallisesti. Että rengasta hankittu ja muuta. No niin, se on oikein. Sulle oliko rata tuttu entuudestaan tai mitä mielipiteitä tämän päivän radasta sitten? No yksi Suomen parhaista radoista ja olisiko tämä 8 tai 9 kerta itselle täällä. Että on tuttu rata. No niin, siitä on hyvä lähteä sitten painamaan. Kyllä. Ei muuta kuin onnea tämän päivän kisaan. Toivottavasti tulee kultaa kotiin. No toivottavasti. Kiitoksia. No niin, nyt lähdettiin tutustumaan Vaalan rataa. Tuossa meidän takana on lähtö. Tästä ensimmäinen oikea. Sitten tulee hetken matkaa suoraa. Sitten tulee S-mutkat. Aika nopea vauhtisia, saa melkein 4-vaihteella ajella noin läpi. No niin, seuraavana löydettiin sitten Samuli Saarimaa paikalle. Milläs fiiliksillä sä oot lähdössä tämän päivän kisoa? Erittäin jännittynein fiiliksi, että tää on mulle aika painajainen tämä rata. Tietysti sen kolarihistorian takia 2009 ajan pahan kolaria vastaavanlaisessa paikassa, niin kummittelee mielessä. No aivan varmasti. Mites sulla on tää kesä ollut nyt ensimmäinen asfalttisprintin parissa? Sä oot aika hyvin pärjännyt näin tulokkaaksi. Mitäs mietteitä siitä? No joo, tietysti ihan mukavasti on mennyt ja tietysti kun ei minkäänlaista kilpa-autotaustaa ole niin kuin tätä ennen muuta kuin tuolta ruuvaamisen puolelta, niin onhan tämä semmoista vähän erilaista ja jännittävää. Mutta oikeastaan sanotaan, että ei ole jännittänyt aikaisemmissa kisoissa missään, mutta nyt on kyllä semmoinen jännä tunne. No niin, SM-kisojen viimeisenä kertana se sitten iskee. Kyllä. Mutta hei, kiitos sinulle haastattelusta ja oikein paljon onnea päivän kisaan. Kiitos ja menkää kahtomaan Poikkemäki Racingin kanavaa. Toivotaan, ettei rupea sataa. Voi olla muuten vähän tilanteita tää puitten keskellä. No niin, tässä on kova vauhtiset nämä S-mutkat. Nää saa tulla 4 tonne. Hyvin on harjattu rata, ei ole paljon hiekkaa täällä. Ja tällä hetkellä pitäisi olla hyvä jarrutuspito tähän. Sitten tulee kovavauhtinen tai 3 ajettava mutka. On aika ahdas se tuo ulkona. On myös noin esteet, että niihin ei ole kiva ajaa. Että aika sellainen tarkka paikka, ettei takapää tai takapyörä mene tonne tolppiin. Sitten tää on vähän kaposempi tää tie. Ja tuo näkyykin tuo edespäin sitten tommonen vähän ahdas paikka. Tän saa kyllä tulla tosi lujaa. Että tän pystyy ajamaan aika suoraksi, kun on vaan hyvällä linjalla. Tässä on vähän röykkyä tässä jarrutuksessa. Ja pitäisi sellainen suorassa saada jarrutettua. Sitten tulee 90 vasuri. Ja lähdetään takaisin päin. Tuossa pian tulee paikka, missä viime vuonna ainakin ajettiin puuhun ja on taidettu aikaisempinakin vuosina ajaa. Nyt sitä on vähän hidastettu sitä paikkaa, että tuohon sisälle on tehty oikaisuesteet ja 1 paali tuotu. Viime vuonna tosiaan ei ollut noita, niin siihen tuli soraa tuohon sisämutkaan, että sen sai ottaa sellainen aika varovasti. Nyt siihen on tehty niinku tosi hyvät oikaisuesteet tuohon sisäpuolelle, että pysyy tie puhtaana.
Sitten tullaan yhteen radan mun mielestä lempipaikoista. Tämä on pitkä suora, sitten tulee vähän pieni alamäki, sitten tulee tommonen S-mutka kanssa. Ratahan vaikuttaa hyvältä, vähän samanlainen, tai siis itse asiassa ihan sama mikä viime vuonnakin, mutta kun mä sanon, että yksi kauden parhaita ratoja. Että tää paikkana on niin hieno ja tämmönen just mökkikylä ja ajetaan näitä pieniä asfalttiteitä puiden seassa, niin tää on kyllä semmonen mukava itsellä ainakin. Tää äskeinen paikka tässä on aika nopea. Ajetaan 4 nämä mutkat tässä, nämä S-mutkat. Sitten 90 vasuri. Tästä saa painaa täydet tonne kyltille asti, mikä näkyy tuo pitkällä. Ja sitten tulee pieni tommonen kierto tossa ja sitten tulee tosi nopea vauhtinen mutka. Tää on aika hidas paikka sillä lailla, että tuolta tullaan täysillä 5 ja nopea jarrutus. Sitten vasen ja heti oikein tämmönen niinku aika lailla ykkösvaihteella ajettava paikka. Mut sitten alkaakin nopea osuus. Et täältä niin paljon vaan kun auto kulkee, niin tonne mutkaan ja ton mutkan saa ajaa ihan kaasupohjaiset. Tää on niinku radan lempikohta. Oletko sä Apu ennen ajanut täällä Vaalassa? Mä ajoin tää viime vuonna ekaa kertaa. Voitin omat luokkani ja yleiskilpailus mä olin molemmissa toinen. Ja tää on se nopea vauhtinen mutka, että tää on... Ei sitä nyt ehkä varmaan hahmota niin videossa, mutta aika pitkä matka tuolta varmaan 200 metriä kiihdyttää tänne. Sitten tää on tämmönen loiva vasuri. Ei tarvi nostaa yhtään. Viime vuonna vähän nostin, tänä vuonna ei. Joo, siinä on SM-sarjassa nyt aika tiukka 1 pisteen erolla Mansikkamäkeen mä johdan. Ja viimeisessä kisassa on sitten 1,5-kertaiset pisteet, se niinku ratkaisee kaiken. Että tää eka kisahan ei niinku oikeastaan vaikuta mihinkään, kun 1 kisa tiputetaan pois sarjasta. Mutta viimeiseen kisaan on vähän luvattu sadetta, niin pitää katsoa, että keretäänkö ajaa ennen sadetta vai ruvetaanko märällä sitten taistelemaan. No, mulla on semmoinen kokemus, että Nivalassa tänä vuonna ekaa kertaa ikinä. En ole käynyt reenaamassa sadekelillä, mutta siellä ajoin ekaa kertaa ja olin koko kilpailun nopein. Mutta tosi pieni kokemus ja täällä on näitä puita ja muuta, että sillä vähän ehkä jännittävämpi paikka ajaa kuin Nivala, että siellä oli tilaa enemmän. Sitten toi on aika tekninen paikka tuosta takana, että tullaan aika lujaa tuohon ja sitten ihan kokonaan vauhti pois ja tähän 90 tähän parkkipaikalle ja sitten toisinpäin ja sitten vielä 1 90 oikein. Sitten lähdetäänkin ton takalenkin kiertoon. Tääkin on aika kapea tää tie. Ja tuolta 90 täyskiihdytys tonne ja on oikeastaan saisi ajaa niin kuin 4 läpi ton seuraavan vasuri. Tää on muutenkin kiva paikka sillä nyt on, moi. Kun viimeiset SM-kisat, niin kiva tulla tänne Vaalaan just. Siinä olikin itse asiassa maali tossa. Huomannut se sanoa. Aapo, mitkä ne on nyt te fiilikset? No kyllähän se tietenkin vähän jännittää, että pisteen ero ja toi viimeinen kisa ratkaisee kaiken. Mutta hyvällä fiiliksellä, että viime vuonna tämä meni tosi hyvin ja nyt ainakin vielä on kuivaa, niin koitetaan voittaa. Juu, sinulla oli tuttu rata entuudestaan, kerran olet täällä ajanut. Miten silloin meni viime kerralla? Mä ajoin viime vuonna junnuis, niin mä voitin oman luokkani molemmissa kisoissa ja yleiskilpailuissa mä olin 2. molemmissa. Että hyvin meni, että siinä oli tosi pieni ero kärkeen.
Mites menee sitten tänään, että tuleeko tää olemaan kesän hienoin päivä? Toivotaan. Lähdetään hakemaan sitä kirkkainta. Kyllä. Ja tällä aivan äärettömän komeen värisellä Ford Escortilla ajaa Saku Salmivaara. Mikä meininki? Hyvä meininkihän se on. Aurinko paistaa nyt hetken, niin saapi mukaan pitää aurinkolaseenkin päässä. Kyllä, ja toivotaan, että keli pysyykin tällaisena ja ei tarvii sadetta tälle päivään. Ei tosiaan tarvisi ja vähän näyttää sille, että se mahtaa toinen kilpailu olla satteessa. Tykkään kyllä ajaa vesisatteessa, mutta nuo puut on niin lähellä, että nuo pelottaa. Ihan ymmärrettävä ja on sekin semmonen oma taitolajinsa. Mites oot sä ajellut aikaisemmin täällä Vaalassa vai meneekö tää ekoihin kertoihin? Mitenhän tuo on? Varmaan ainakin 10 kertaa ollut aikaisemmin. Saattaa olla jopa 15kin, että aika monesti on ollut. Että tuota reittiä kun polin pyörällä, niin mietin, että miksi tätä pitää veivata, kun tämä on kyllä vuodesta toiseen samaa. Että tämä ei ole muuttunut vuoden aikana. Löytyy jo selkärangasta valmiina, mihin käännytään mistäkin. Kyllä se niin tuntuu olevan muistissa, että tähän pitää pikkusen himmata ja tuo pitäisi mennä kaasupohjassa. Silleen helpompi. Sitten kun mennään joku uusi rata, niin kuin Kokkola oli viimeksi, että ei ollut kukaan ajanut, niin sitähän täytyy ajaa 10 kertaa pyörällä, kun on niin huono muisti, että eilistä päivää mennään muistaa. Niin tämmönen on paljon helpompi, kun sen on ajanut niin monesti. Ja tämähän on niin nopea rata, että niin kuin ensikertalaiselle tämä on varmasti vaikea, kun tämä on niin nopea ja puut on nykyään isoja. Näinhän se on. Mutta onneksi et ole ensikertalaisena täällä. Ei muuta kuin kiitoksia sulle ja oikein paljon onnea tämän päivän kisaan. Kiitoksia. Se olisi ensimmäinen veto takana.
Kerro meille vähän, että miten meni ja mitä fiiliksiä? No kierroshan meni ihan hyvin, että muutamia virheitä ja saisi tulla lujempaa vaan moneen paikkaan. Että nyt luokan toinen ja yleiskilpailun toinen. Pari sekuntia siinä oli eroa, että se pitäisi jostain kirjaa viimeistään tuohon vikaan kisaan. Tai ihan hyvillä mielin, että tietää mistä paikoista saa niin otettua aikaa pois. Mutta tietenkin pikku stressi ja jännitys, mutta koitetaan ajaa lujaa ja saada semmoinen tulos, että mikä miellyttää. Onko nyt mielen päällä erityisesti mitään sit sellaisia paikkoja, mistä niinku huomasi jo heti kättelyssä, että tästä voi nipistää, vai pitikö vähän mietiskellä, että mistä sitten lähtee kuromaan sitä aikaa? No kyllä siinä näki sitten heti suoraan, että se kapea kohta, että jarrutus paljon myöhäisemmälle. Että mä otin siihen aika paljon pois ja samoin se nopea S-mutka, että sen saisi tulla paljon lujempaa, että siihen otti pois. Ja muutamia paikkoja semmosia, että niistä se vaan kertyy sitten mutka kerrallaan se ero, että toinen tulee täysillä ja toinen ei. Niin, pikkuhiljaa se sieltä kasaantuu, mutta kuitenkin nyt kun on eka kierros takana, niin tuntuuko siltä, että tokalle kierrokselle on ehkä jännityskin vähän laskenut ja pystyy keskittyä sitten ja millä fiiliksillä lähdet jatkamaan? Ja kyllä mä sanon, että joo, jännitys on laskenut, että nyt pystyy varmasti keskittymään paremmin, että toi eka on aina alta pois ja nyt on siinä fiiliksessä, että taas ajetaan kilpaa. Aika kumminkin pitkä tauko, käytiin me tuossa Nokialla ajaan torstaina, mutta tätä onko kuukausi viime kisasta vai mitä siitä on, niin siinä on aika pitkä tauko, mutta ihan hyvillä miettein nyt toi toinen kierros. Katsotaan sitten lisää, että pääsette Inkaarin pariin kohta taas. Tatsi on saatu takaisin ja ei muuta kuin lähdetään ajaa. Kyllä. Saatana. Oi oi. Oi oi!
ensimmäinen kisa ohitte. Mitkäs on mietteet, millä fiiliksillä? No tällä hetkellä fiilis on ihan hyvä, että tos sanotaan puoli tuntia sitten oli vähän huonommat fiilikset. Joo, pikkusen kolahti puuhun aika kovasta vauhdista, mutta onneksi ei sattunut mitään itselle eikä autollekaan ei mitään pahempaa. Että nyt se on taas iskus ja lähdetään kohti toista kisaa. Lähdetään kattoon että minkä värinen mitalli nyt tulee. Ja ekastakin kisasta kuitenkin pääsit vielä mitalisijoille, vaikka näin pääsi käymään. No joo, se ekan kierroksen aika oli hyvä. Että toiselle oli vähän liikaa yrkkää ja sit lähti siinä kaikista vauhdikkaimmassa paikassa käsistä ja se meni sitten puuhun. No, mutta onneksi on mies kunnossa, auto pelaa ja jos ei koskaan yritä, niin ei sitä voi voittaakaan. Näinhän se juuri on. Nyt toivotaan vaan, että kaikki on ok ja päästään ajaan ehjä toinen kisa. Juuri näin. Ja Samulin naama koristaa hienosti tätä. Vaikka onkin ankea tunnelma, niin Samuli aina piristää. Näin se on. No niin, Aapo. Viimeistä viedään. Mitä fiiliksiä, miten meni äsken ja kuinka edetään? No ihan hyvät fiilikset sillä, että ei nyt mitään. Äsken meni vähän huonosti tuo eka kierros, kun vähän jäi jännittämään toi puuhuna jo, mutta ja sitten tuli pikkusen vettä, kun meni tuohon paikalle, niin ei sitten viittinyt ajaa ihan mitään ylimääräistä, vaan semmoisen ihan perusvedon. Niin koitetaan nyt vaikka vähän parantaa ja sitten se olisi se SM-sarja siinä paketissa. Että sitten on muutama BLCS-sarjan kisa vielä Paimiossa ja Kauhavalla. Mutta tämä SM-sarja päättyy tähän vetoon. Mutta aika hemmetin kova veto lähteä tuommoisen puuhunajon jälkeen vielä ajamaan uudestaan, että aika moni varmaan kyllä hattua nostaa. Että onko vielä muita kommentteja vai lähdetäänkö vetää kovaa ajoa? No joo, kyllähän se toi aina tuntuu aika pahalta tommonen, en mäkään ikinä oikein ulos ajanut, niin nyt oli ensimmäinen. Toivotaan, että ei se vaikuta tulevaisuudessa mitään, että saa sen apinan pois olkapäiltä tai selästä, mistä se ne onkaan. Mutta, joo, hyvillä fiiliksillä lähdetään ajaan tonne. Näinhän se on. Hei, siinä tapauksessa ei muuta kuin kovaa ajoa ja
tsemppiä vikaan veto. Jes, nähdään noin vartin päästä. Nähdään vartin päästä. Kiitos. Minkälainen oli fiilis? Mikä tunnelma? Miten meni? No kyllä oli hyvä fiilis. Tuntuu, että meni paljon paremmin kuin äsken. Tai se eka kierrosta. Nyt Se on hyvä kuulla. oli taas vähän lujempaa. Kyllä mahtava fiilis on nyt. Nyt on SM-kausi ajettu. Ja katsotaan nyt minkämoinen sieltä tulee. Kohta paljastuu, onko mestari vai ei. Kohta ne varmaan kuuluttaa, juu. Mutta tähän mennessä all good. Joo, kaikki hyvin ja auto toimii hienosti. Pieni kolhusi on tommonen ikävä, mutta ei voi mitään. Tarvii pajottaa kotona kuntoon ja jatketaan seuraaviin seikkailuihin. Se meinaa vaan lisää laatuaikaa isäukon kanssa hallilla, niin mitäs pienistä? Joo, ei se mitään haittaa. Se on kiva remonttiakin tehdä välillä. Se on saanut vaan ajaa. Nimenomaan. Hei, palataan kohta palkintojen jakotunnelmiin. Todellakin. Ja 12 nopein toisessakin kisassa. Jussi Kokkonen! Mä en uskalla tulla tähän, kun tarpeen kiertää. Vinkasee niin kovaa, kun menen tuosta. Ja annetaan aplodit tälle triolle. Siinä on 2 ja 4 vetosta enää nopeimmat täältä toiselta kisalta. Ja sitten annetaan heille kuohujuomat ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja Arni, pysy mukana kanssa. Täältä tulee vielä, odottakaa. Antakaa palaa vaan. Tähän on hyvä päättää hei kausi. Antakaa aplodeja. Tuohan nyt ei sattu mitään. Hyvä pojat. Näin. Nyt on kultajuhlat juhlittu ja ratin takana istuu tuore Suomen mestari. Miten se eilinen päivä sitten meni? No eilinenhän oli tosi tapahtumarikas päivä, mutta sieltä se vaan tuli se yleisen luokan Suomen mestaruus. Että ihan äärettömän hyvät fiilikset ja kausi on ollut sellainen tiukka, että meillä oli pisteen ero Mansikkamäen kanssa ennen tätä Vaalan kisaa. Että mun olisi pitänyt viimeinen kisa voittaa oma luokkani ja olla korkealla yleiskilpailussa. Siihen toi vähän lisähaasteita toi Kokkosen Jussi. Se lopulta voitti molemmat kisat ja molemmat yleiskilpailut, mutta se ei ajanut koko sarjaa. Mutta se olisi vienyt multa pisteitä pois, jos se olisi voittanut mut. Tai kun olisi voittanut mut tässä tapauksessa. Mutta sitten Mansikkamäelle tuli tekniikkaongelmia. Se tuli vissiin kiertokanki lohkosta läpi. Että tosi harmillinen, että
päättyi tommoseen tekniikkamurheeseen, mutta se on aina se sanonta, että tää on motorsporttia. Mutta nyt on, viime vuonna tuli se Junnu SM-mestaruus ja tänä vuonna se yleisen. Että katsotaan mitä ensi vuonna keksitään, että jatketaanko rallisprinttiä vai siirrytäänkö rallycrossiin. Että loppuvuodesta olisi vielä tarkoitus käydä yksi rallycross-kisa ajamassa, jos vaan kaikki sattuu kohdalleen sillä että on auto vapaana ja muuta. Niin se olisi kiva laji lähteä ajaan sitä. Kyllä, kyllä. Mites Vaalasta on lähdetty tässä etenemään, mutta ei olla ihan vielä kuitenkaan kotiin menossa. No joo, kyllä ollaan ihan toiseen suuntaan menossa, että ollaan kohta Kemissä ja meillä on tyhjä kärry tossa perässä, niin sinne saattaa Kemistä tulla jotain uutta kyytiä. Että Jonkinlaista projektia. Joo, sinne tulee jonkunlainen auto kyytiin, mutta ei paljasteta sitä vielä. Jos haluat nähdä lisää videoita projektiautosta, kisoista muusta, niin ota kanava seurantaa ja kommentoi, tykkää.